Toimii. Toimii. Siinä on Galen kylmäsavujuustoa. Tässä on tämmönen, jätin ihan tarkoituksella tällaisen pökäleen, niin näette tämän eron, mistä on vedetty slicea ja sitten kyllä siinä savu on tarttunut aika hyvin. Siinä on lohta. Ai ai, siis on sitä nyt totta kai paljon enemmänkin kuin tässä, mutta laitoin tällaiseen rasiaan, niin tästä on helppo sitten napsia leipien päälle. Ja hei, kultaset rakkaat, toverit, hapsenkakkiaiset ja öttömönkiäiset, pörähtäkääpä illalla linjoille 9:30 taas. VR:iä katsellaan, VR-hommeleita ja voi olla, että ehkä muutaman kympin sijoitan pönttöön, pöntön aukaisuun, eli gragaan, 9:30. See you.